What's up? My name is CheraPVP and today I will react to Pyrofin channel and videos. And ennen kuin me aloitetaan, niin minä pidän turpani kiinni enkä puhu englantia enempää, koska minä en osaa englantia. Tänään minä katson Pyrofinin videoita ja kerron oman mielipiteen. Ja ennen kuin mennään katsomaan videota, tilatkaa Pyrofinin kanava. Koitetaan saada 3000 tilaajaa. Aatelkaa, 3000 tilaajaa Pyrofinille. Teidän ei ole pakko tilata mua, mutta olisi sekin ihan kiva, mutta koitetaan saada myös Pyrofinille, tai koitetaan saada Pyrofinille 30 000, tai mä en osaa puhua. Eli 3000 tilaajaa Pyrofinille ja mulle 800 tilaajaa. Mutta ei enempää pyydetä, koska muuten te olette silleen, sä pyydät liikaa kaikkea, et sä tuu koskaan saamaan mitä tilaajia. Mennään nyt itse aiheeseen. Eka video. Kello on tällä hetkellä 1.24 yöllä. Ja mä olin äsken menossa nukkumaan. Olin kyllä itsekin tässä menossa nukkumaan. Mutta muistin, ja tulenkin sulle sanomaan nyt kun vielä muistan, niin tee semmoisia videoita mitä ennen. Se ei vittu ole enää ok. On se ok. Ei vittu ole enää ok. Ja se lokkivideo oli aivan loistava. Ja mikä noissa sun kulmakarvoissa on? Kiva kuulla, että tykkäätte mun kulmakarvoista. Mitä mun täytyy tehdä eri tavalla, että sinä voit arvostaa minua ihmisenä. Tää on just sulle. No, Pyrofin, no! Do not die. We need you in the videos. Mikä sinua meinaa? Kiitos, että sä katsoit videon. Käy ottaa somet haltuun alhaalta. Mennään seuraavassa videossa, ennen kuin tulee keski. Mikä sinua? Tuo on se hauskin kohta. Sitten! Israel is my city. Oho, poikko, eiku, mikä se on? Ihan sama. You know, it's spirit and my color say nothing. Yes, I can ring and I'm a front of the carpets. Israel is my city and in pretty broken land. Then my channel won't. Varsamaa is the best. Don't doubt because we need to be in Central. Why so serious, Catalonia is very cool like Estonia. And the altar is my god in heaven. Beautify anomaly is her from this reader! Joo, semmonen höpöräppi tuli tehtyä. Ja tilatkaa mun kanava, jos et oo vielä. Semmonen. Se oli aika lyhyt, mutta oli se ihan hyvä. Paitsi mä tiedän, että on vitsillä tai silleen komedia, räppi. Et se ei oo mikään semmonen, että etkö sä osaa tehdä parempia räppejä, oot sä surkea, miksi sä teet ees tämmösen, kun sä et osaa tehdä? Ja mun mielipide on tosta, että 4/5. Jos se olisi ollut lyhyempi kuin, jos se olisi ollut pidempi, niin se olisi ollut vähän parempi. Mutta muuten oli ihan hyvä. Sit tää oli 5/5. Koska toi oli niin läppä toi loppu varsinkin, ja sit kun siinä oli vielä toi tuurevoilius. Tee lisää tämmösiä videoita, esimerkiksi Pyrofin vastaan Pinkkupinsku. Ja seuraavaksi Parsamaan kansallisjuoma. Kyllä, tätä me kaikki ollaan odotettu. Durch Deutschland geht ein tiefer Riss, der spaltet die Nation. Ne Neuheit ist das nicht gewiss, doch von Interesse schon. Alku outoa, niin kuin aina. Siinä ois Parsamaan kansallisjuoma. Energy Parsa.
ja se on siinä justiinsa. Nyt voit ostaa lähimmältä Alkolta. Onpas koko kukakolamainen haju. Nyt olen pettynyt. Mutta tässä on myöskin tämmönen batterimainen. Ja omenamehu varsinkin. Ah, että kun tämä on hyvää. Onpa se hyvää! Siis ostakaa tätä nyt heti! Tai raaka-aineet. Tätä, tätä, tätä ja vähän tätä. Niin näin teette kansallisjuomamme. Aika helppo. Minkä sinä valitsisit näistä? Laita kommenttia, subscribea, sillä me teemme Virosta jälleen mahtavan Estonia Great Again. Megiksen. Ja silloin Neuvostoliiton aikana se oli kaikkein mahtavimmillaan. Koska viruvalke oli halvempaa. Tervetuloa Eestin neuvostosta savaltaan. En heiluta enää sormeani siis. Ja valitse näistä. Parsamaan kansallisjuoma ja Megis. Kolmonen, Buttertal, oli toki hirveen kylmä. Nelonen, Coca-Cola, Red Bull ja viitosena meidän pyhä juomamme Energy Parsa. Niin, laita kommenttiin 1, 2, 3, 4 tai 5. Itse mulle ei ole kansallisjuoma. Ei, Pierfin, lahjoita mulle kansallisjuoma. Mielestä. Joo, ei mitään muuta. Mä haluun testata. Mä voin tehdä testausvideo siitä. Kyllä. Sitten vielä lopuksi. Mä en tiedä, onks tää kringe, jos Pierfin kattoo, kun mä reagoin näihin sen videoihin. Mut 2K-pessu. Sori. Siinä on alussa tommonen. Olen pahoillani, mutta sen mä voin kertoa, että pieneksi lohdutukseksi minullakin on kuulokkeet päällä, kun minä katson tätä videota. Tervetuloa 2000 tilaajan spessuun! Sukkapliet, sukkapliet, aa sukkapliet, aa sukka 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 sukkapliet. Pidinä huuli. Kuppari päällä nukkuu ja ilman peittoa. Taako se on maanantai? Kyllä täällä tarkenee. Viiliä. Iloinen poika. Pannaani viini, nyt lähimmältä Alkolta. Joo, tässä menossa kouluun. Kävellään koulun pihalla tässä näin. Joo, kyllä. Vähän kävellään koulun pihalla tässä. Joo. Ennen koulua vähän live-striimiä siinä tänne. Niin kuin aina. Joo, kyllä. Joo, tässä niinku kotiin taas kävelemässä ja live-striimi tuttuun tappaa siellä pyörii. Ja niin kuin aina. Vinkkaa on ja 4 kahtoja. Jatketaan, mutta... Ja CS, kyllä. Kyllä lähtee. Kyllä lähtee. Näyttää jotenkin läpältä toi. Toi maski, mikä erittäin silloin. Erittäin outo 2K-spessu. Ja tää oli se loppu. Ehhe. Kiitti kun katsoitte ja toivottavasti pidätte videosta ja laittakaa tykkäyksiä ja jos te ette tykkää. Ja tähän video tykkäys. Sitten tiedä mitä teidän pitää tehdä, mutta laittakaa peukkoa jos tykkäätte. Niin. Ja tämä kentän nimi on Crosshair Kenen Radar Workshopista. Josta voit tehdä itse crosshaireja tai sitten valmiita. Kiitti kun katsoitte ja
Se on sitten Good Game and Peace, moro. Ja tilatkaa mun kanava ja Pierre Finin kanava, koska me halutaan, että hänelle tulee 3000 tilaajaa. Ainakin minä haluan. Ja kaikki tilaa mun kanavan, Pierre Finn. Chillaa. Nyt on mun puheenvuoro. Ja mulle 800 tilaajaa. Koitetaan saada. Ja te voitte myös ehdottaa, mikä spessu mä teen. Sitä varten, että mä oon sitten valmis tekemään sen, jos te nyt ehdotatte. Mä oon sitten valmis tekemään sen, kun on 800 tilaajaa. Eikä ole sitten sillä, voi vitsi, nyt äkkiä pitää tehdä semmoinen video, että kaikki niinku voi ehdottaa jotain. Nyt voitte lähettää kommentteihin, jos katsotte vielä tätä videota. Ja ei tässä muuta. Tilaus nappia ja tykkää. Siis tykkää ja ei tässä muuta. Se on mun puolesta.